Mä sain suunnitella itse pilkkisetin, eli tämä on suunniteltu siltä pohjalta, mitä mä itse paljon käytän. Eli tässä on 48 senttinen pilkkivapa, tämmönen peruspehmeä, ei ole kaikkein jäyki, mutta ei ole mikään ihan morrivapaakaan. Eli käy semmoisen peruspilkkimiseen, mitä paljon tulee harrastettua. Sitten siinä on 60 mm pilkkikela ja 0,20 Fluoberin tuo fluorokarbon siima, vetolujuus 3,6 kiloa. Sitten siihen tulee tämmönen Väinö Sweeper pystypilkki. Tänään viimeksi testasin, me käytiin tuossa merellä pilkkimässä ja päivän kaikki vähäiset kalat, mutta kaikki kalat muutenkin tuli tällä. Kaveri sai yhden kalan jollakin omalla pilkillään, eli syönti oli hyvin heikkoa ja ensimmäistä kertaa kävin tälle syksyä, tälle talvea tuossa Kuivasmerellä, joten vähän oli hakusessa vielä, että mistä kalat löydetään, mutta muutamia kaloja sentään saatiin ja se on aina hyvää. Eli tämän sweeperin mukana tulee, muistaakseni oli punainen mormuska, ja sitten tulee pari punaista morria vielä lisää. Alkuvaiheessa tulee punaista morria, mutta sitten jos näitä settejä menee enemmän, niin sitten se väri vaihtuu. En tiedä, onko musta vai onko kupari vai kulta. Vähän katsotaan, mikä sattuu olemaan sieltä sitten. Mutta hyviä perusvärejä kuitenkin. Sitten tulee mukaan Sopuli suosittelee tarra, eli minä olen itse suunnitellut tarran. Voitte lätkästä sen vaikka kaverin takaraivoon tai mihin haluattekaan. Ei vaan, niitä on paljon kyselty, tarroja, ja nyt semmonen tulee tämän setin mukana. Ja ajatushan tässä oli nyt se, että tehtäisiin semmonen ihan perussetti, millä pääsee alkuun. Ja jos yhdellä vavalla lähtisin pilkkimään, niin se olisi tämmönen. Tää on minun itse kokoama setti, voin suositella. Ja jos oot pilkkimässä, ei tuu kalaa, niin kaira toinen reikä, sieltä saattaa tulla. Monesti se hakee sitä paikkaa vähän, että sen kalan saa, mutta kyllä se sieltä sitten aina jossakin vaiheessa napsahtaa kiinni. Eli Sopulin pilkkikompoja, paitsi verkkokaupasta. Näitä kaikkia tuotteita on totta kai myynnissä erikseen, mutta nyt me ollaan koottu yhteen samaan tuotteeseen tavallaan kaikki, mitä tarvii. Mä laitan linkit tuohon videolle, käy katsomassa sieltä. Jos nyt tilaat, niin en pysty sanomaan, että tuleeko jouluksi. Mä en noista aikataulusta tiedä ja voi olla, että postin kanssa on vähän kiirettänyt ennen joulua. Mutta kyllä se sieltä ajallaan tulla ja varmasti pääset talvella pilikille. Palataan asian ensi kerralla ja ei mitään. Kiitoksia. Kireitä siimoja ja löyhiä hermoja, jos paketti ei heti tuu. No, katsotaan. Kyllä se sieltä tulee. Heippa, moi moi.